Yksi pinkki ohi. Toinen pinkki ohi. Kolmas ja kolmas pinkki osu. Se osuu. Osuu ja uppos. Kyllä. Tulee factory. Näyttää ainakin hyvältä. Näytti ainakin hyvältä. Minimalinen. No ei huono. Nyt lähtee. Puukko tulee. Puukko ypee. Yes! Aika hieno. Oikeesti paljon kiitoksia Temeselle näistä avaimista ja sitten Temes antoi vielä tänkin. Kyllä oikeesti paljon rakkautta Temeselle. 2 pinkkiä ohi. Ja sinistä. Ei ollut sininen. Ei ollut sininen. Siinä samaan tien. Yksi auto. Me ei vielä siniseen vitsi, kun menee 3 violettia ohi. Yes, sama! No ei ollut sininen. Ei ollut sininen. Se on aina positiivinen. Yksi punainen ohi. Sitä räkinä se sama. Näin.